No niin, me istutaan nyt täällä Amsterdamissa Hohenkraften asemalla. Tai Hohenkraften. Ja mä olen siis, mikäs mä olinkaan, bulimikkopassu. Ja kuvaajana toimii. Kuka? Apina. Näitä häntää. Kasvaa väärästä paikasta. Siellä se on. Sen takia toi possu otti mut pois viidakosta, muuten mut olisi tapettu Viidakon eläimet ei kauheasti tykännyt tosta apinasta, kun sillä on häntä ja väärässä paikassa, mutta ei sillä mitään voi. Mä oon nähty tänään paljon kenguruita ja opossumeja ja pari hevostakin. Ja nyt mä haluaisin mitäs mä haluaisinkaan tehdä? No haluaisin lähettää terveisiä. Tää voi kuitenkin olla meidän viimeinen viesti. Terveisiä äiskälle. Mä haluaisin kiittää, että sä saatoit mut maailmaan. Iskälle samasta asiasta ja tavallaan vaikka se tasossa oli aika pieni koska ilman Jumalaa mä en olisi voinut mitenkään niinku päästä tähän tilanteeseen ja sit mun ihanaa tuottajaa ja sit tietysti käsikirjoittajakin, että on aika ihkudaa ja sit Leonardo DiCaprio, koska siis suutelukohtaus oli vaan niin ihku ja mitäs muuta, no ehkä se on siinä, ai niin, Voldemort.